A-lehdet. Mä sanon itselleni joskus oikein kovaan ääneen, että ihanaa, kuinka tämä elämä voi olla niin ihanaa. Mä huudan ääneen tehtaalla, kun ei ole muita, kun tulee onnistunutta työtä sieltä unista. Muotoilija, keramiikkataiteilija Anu Pentik syntyi elokuussa 1942 Kuusankoskella. Anu asuu ja työskentelee Posiolla, jonne hän muutti perheensä kanssa 1969. Maailman pohjoisin keramiikkatehdas Pentik sai alkunsa Anun rakkaasta keramiikkaharrastuksesta. Yritys työllistää tällä hetkellä noin 220 henkilöä. Anu on saanut uransa aikana useita palkintoja, viimeisimpänä muotoilun valtionpalkinnon. Viime vuosina hän on keskittynyt taiteelliseen työskentelyyn. Kiinnostiko sinua lapsena kuitenkin jo värit ja käsillä tekeminen, joo, ja kaikki tämmöinen? Todella. Mä ihan salaa otin isän solmion ja menin vintille ja tein pienelle nukelle siitä paidan ja kaikkea pientä tämmöistä käsityö, käsillä tekeminen. No mitä isä tykkäsi siitä? No, joo, ei tykännyt. Sodan jälkeen vielä oli vähän pula solmioista. No oliko teillä suvussa kädentaitajia? Siihen aikaan, kun oli sota, kaikki naiset teki kaikkea. Eli kudottiin, ommeltiin, käännettiin vaatteista nurjapuoli päälle, päät näytti uudelta ja tehtiin paljon käsin. Nyt tänään se taito on hävinnyt, mutta silloin kyllä joka toinen, melkein kaikki naiset teki käsitöitä. No miten sä löysit sitten sun omaksi materiaaliksi just sen saven, että se ei ollut esimerkiksi tekstiili? Mä olin Riihimäellä valtion askarteluohjaajan opistossa, jossa syttyi se lamppu. Ja sen jälkeen se kehittyi seuraavassa työpaikassa. Siilijärvellä Tarinaharjun tuberkuloosiparantolan terapeuttina olin. Me oli saviosasto siellä ja kun muutettiin tänne Posiolle, niin kaikki lähti. Ja täällä sä oikeastaan sitten aloitit sen keramiikan tekemisen sille oikein kunnolla. Joo. Silloin mulla ei ollut oikein työtä ja sitten lähdin kokeilemaan ja kaikki lähti hyvin nopeasti. Eli jostakin syystä onnistuin tekemään semmoisia tuotteita, niitä kaamoskiviä, joita sitten taas haluttiin ostaa, niin kuin nyt näitä koiria. Eli lähti liikkeelle nopeasti. Sitten piti kouluttaa ihmisiä ja saada sitä kapasiteettia. Puhutaan Anu vielä niistä koirista ja miten se koirien tekeminen sai alkunsa. Mähän sain valtion muotoilupalkinnon, joka on niin iso juttu, mulle niin iso juttu. Ja hieno. Niin mä menin niin kuin sillä tavalla ihan polvilleni ja päätin, että mä lähden tekemään jotain ihan mahtavaa, jotain ihan uutta, jotain oikein isoa ja täydellistä. Ja menin hiukan vähän niin kuin kipsiin ja sitten mä sanoin, että nyt Anu. Että nyt rentoudu, että tee välillä jotain ihan hassua, jotain pientä. Ja sitten mä rupesin tekemään niitä koiria ja pieniä naivistisia koiria. Ihan jotain muuta kuin mitä mun olisi pitänyt tehdä. Ja sitten kun näitä koiria haluttiin lisää ja lisää, niin minähän enää yksin ennätä tehdä. Ja Posion lukiolta löytyi minulle kaksi ihanaa nuorta lukiolaista, jotka käyvät auttamassa minun assistentit. Ja nyt meillä on kaksi nuorta ja Anu ja me yhdessä leikitään, yhdessä tehdään näitä ihania koiria. Ja meillä on semmoinen kaksi kertaa illalla, kahtena iltana ja koko lauantai. Kerro vähän sun päivän rytmistä. Jos mä kerron, niin kukaan ei usko. Mä uskon, kun mä oon nähnyt läheltä. Mä voin olla tässä todistajana.
tässähän minä nukun, tuolla on pohjoinen, saatan, nyt viime viikolla oli revontulia, niin mä voin yöllä nähdä tuosta revontulia. Mutta mä nukun hyvin, mä herään noin vähän 4 tai 4:30 ja sitten mä histuttelen täältä ja lähden monesti työmaalle ja otan aamupalan siellä. Mä olen ennen 6 tehtaalla, jotta avataan uuni ja katsotaan ja jännää ja päivä siellä. Ja sitten mä tulen laittaa ruokaa tänne kotiin 5 maissa. Ruoka on laitettu ja syöty. Sitten mä menen tuohon mun omaan studioon ja teen siihen. Jatkat siihen. Ja samalla katselen telkkaria ja uutisia ja sivistän itseäni, mutta samalla teen. Ja joskus mä oon niin väsynyt, että panen telkkarin kiinni, pesen hampaat, raahaudun tähän sänkyyn savisena. Ja sitten taas seuraavana päivänä se alkaa. Etkä koskaan kyllästy, aina uusi päivä, uusi mahdollisuus. Uusi, joo. Joo, se on ihanaa, ihanaa kun on mahdollisuus tehdä näin. Ja on energia ja on terve ja ihana ympäristö ja kivoja työkavereita ja kaikki on niin kuin semmoista nostattavaa ylöspäin. Niin se on kiva. Ihana kuulla. No, mikä on semmoinen tärkein oivallus elämästä? Ei pelkästään työstä ja keramiikan tekemisestä, vaan elämästä. No, kyllä se on se, että ei olisi kovin itsekäs, että antaisi tilaa muille ja antaisi itsensä niin kuin oikeasti nauttia ihanasta luonnosta, tästä puhtaasta vedestä, joskus samppanjasta, joskus matkustamisesta, mutta että voi sanoa, mä sanon itselleni joskus oikein kovaan ääneen, että ihanaa, kuinka tämä elämä voi olla niin ihanaa. Mä huudan ääneen tehtaalla, kun ei ole muita, kun tulee onnistunutta työtä sieltä unista, niin että koko ajan reagoi, siis tunne täytyy reagoi.